Moi kaikki! Tänään randomisti näytän teille levyjä. Kansioita. Koska mä en jaksa päättää mitä mä pelaisin, että teilläkin olisi jotain vaikutusvaltaa tässä YouTuben ihmeellisessä maailmassa, niin on teidän päättää. Okei, aloitetaan katsomaan näitä pelejä. Lego Batman The Video Game. PlayStation 2. Kaikki on PlayStation 2. Gran Turismo 3. Aspec. Capcom Classic Collection. NHL 06. Indiana Jones Original Adventures. Flatout 1. Star Wars The Original Trilogy. Colin Rally. Spider-Man 3, MX vs ATVs Unleashed, Slayer Kuun, Rick and Burns Rally, Need for Speed Undercover vai Need for Speed Most Wanted? Siinä on vasta kysymys. Pelejä. Tässä näin. Kaikki noottori. Yeah, baby. Yeah. Nonni. Ja se oli siinä. Ei mitään. Tää oli randomisti. Teidän vaikutusvalta. Kiitos kaikille kun kommentoikaa. Päätäkää itse mä pelaan. Teen videoita niistä mitä te päätätte. Ihan sama minkä näistä päätätte. Mä pelaan ja teen videon siitä. Okei, se on kaikille moro. Ai niin, muistakaa muuten tilata, kommentoida ja tykätä. Moikka!